Video 1. Murtoluku, desimaaliluku ja prosenttiluku. Kurssin aiheena ovat prosenttiluvut. Ensimmäisessä videossa tutkitaan murtoluvun, desimaaliluvun ja prosenttiluvun välistä yhteyttä. Missä kaikkialla törmäät prosenttilukuihin? Monissa pallopeleissä lasketaan syöttöjen onnistumisia tai maalintekoprosentteja. Uutisissa saatetaan puhua työttömyysprosentista. Lehdessä mainostetaan alennuksia ja maksuihin saattaa tulla korotuksia. Palkoista maksetaan veroa veroprosentin mukaan. Pörssikurssit heilahtelevat, lainoista maksetaan korkoa, tuotteiden hintaan lisätään arvonlisäveroa ja niin edelleen. Tarkastellaan lähemmin seuraavaa esimerkkiä prosenttiosuuksista. Kaaviossa on kuvattu urheilijan tietyn kauden harjoittelua harjoitustavan mukaan. Harjoitustapoja ovat olleet yleisurheilu, juoksu, pyöräily, rullahiihto, juoksukävely, sauvarinne, kuntopiiri ja muu. Kaaviossa koko alue, eli 100%, vastaa harjoittelun kokonaistuntimäärää. Taulukkolaskentaohjelma on laskenut eri harjoitustapojen osuudet prosentteina. Eniten on harjoiteltu yleisurheilua 29,6%. Sitten itse muunnoksiin. Katso ensimmäistä palkkia tai vaakapylvästä. Siitä on väritetty yksi osio, tarkemmin 1/4. Eli 1/4, joka desimaalilukuna on 0,25. Tämän voisi muistaa vaikka siitä, että jaetaan 1 4 osaan. Toisesta palkista on väritetty 2, mutta samankokoisten osioiden kokonaismäärä on 8. On siis 2/8, joka kakkosella supistettuna on myös 1/4, eli 0,25. Ylempi oranssi palkki näyttää 2/5. Jos haluamme tietää tämän desimaalilukuna ilman laskinta, voimme laventaa murtoluvun kakkosella, jolloin saadaan 4/10, joka on 0,4. 10 jakaminen on helppoa, koska siirretään vain pilkkua. Alemmassa oranssissa palkissa on kuvattu 6/15. Äkkiseltään se tuntuu eri suuruiselta kuin 2/5, mutta supistettuna kolmosella nähdään, että siitäkin tulee 2/5, eli 0,4. Violettipalkki esittää 3/4. Moni saattaa muistamalla tietää, että sehän on 0,75, mutta lasketaanpa myös tuo. Nyt nimittäjää ei saada lavennettua 10, joten lavennetaan se 100 25. 25 kertaa 3 on 75 ja 25 kertaa 4 on 100. Saadaan 75/100, joka desimaalilukuna on 0,75. Viimeinen palkki esittää murtolukua, jossa koko osuus on täynnä. Vastaus on desimaalilukuna aina 1, oli osioita kuinka monta tahansa. Miten tämä liittyy prosenttilaskentaan? Prosenttisana tulee latinankielisestä sanasta procentum, joka tarkoittaa 100 tai kuinka monta 100. 1% tarkoittaa 1/100, eli 1/100, joka laskettuna on 0,01. Vastaavasti 2% tarkoittaa 200, eli 2/100, joka laskettuna on 0,02. 25% on 25/100, eli 0,25. Toisin sanoen, prosentit voidaan muuttaa luvuiksi jakamalla 100. Tehdään sama toisinpäin. Muunnetaan luku prosenteiksi. 0,7 on 70. Lavennetaan tämä 10, jolloin päästään sadasosiin, eli 70/100, mikä määritelmän mukaan on 70%.
Desimaaliluku 1,6 on 16 kymmenesosaa, eli 160 sadasosaa, eli 160%. Kuten edellä lukee, desimaaliluvusta saadaan prosenttiluku kertomalla 100. Jos vaikkapa murtoluku on 1/5, se on desimaalilukuna 0,2, mikä 100 kerrottuna on 20%.